Turhautuminen on out. Työelämän hallinta on in. Intu Työmedia-appi osaa työn ja vapaa-ajan yhteensovittamisen. Intu. Stressi on out. Työelämän hallinta on in. Intu Työmedia-appi löytää tekijät vuoroille ja vuorot tekijöille. Intu. Kiire on out. Työelämän hallinta on in. Intu Työmedia-appi löytää tekijät vuoroille ja vuorot tekijöille. Intu. Rahan haaskaaminen on out. Työelämän hallinta on in. Intu Työmedia-appi tekee keikkatyöstä kannattavaa kaikille. Intu.